mikä, nyt ollaan lähes poikien kanssa uimaan. Ei muuta kuin palvelutalojen ohi kävellään tästä ja lähdetään vittu Kirkkojokeen uimaan. Mä etän väkintiin. No niin, muuta kuin hyvä. Älä kuluta sitä rengasta! Niin on. Me lähdetään kävelemään. Siellä olisi vanhusten talot. Siellä on hieno sitten köllötellä, kun on dementikko, niin kiljua siellä vittu riamusta ja... Vittu, sä ikinä palvelutaloon mene. No ei minä sinne joudu. Ennen vedä vittu napin ottaa. Vittu haulikolla leuan alle. Haulikolla leukaa. Mutta nyt sammutetaan tää. Katsotaas kohta, kun hypätään.